Ei me löydetä niitä mekkoja. Miten täällä kukaan muu ei osaa yhtään mitään? Mä oon just pessyt, että ne roikkuu siellä. No, pukekaa jotain. Niin kuin mitä? No ei, ihan mitä vaan, mitä nyt juhliin puetaan. Hei! Voi ei. Ei me löydetä niitä mekkoja. Miten täällä kukaan muu ei osaa yhtään mitään? Mä oon just pessyt, että ne roikkuu siellä. No, pukekaa jotain. Niin kuin mitä? No ei, ihan mitä vaan, mitä nyt juhliin puetaan.